Suomen alle 19-vuotiaiden tuore päävalmentaja Juha Malinen on nimennyt ensimmäisen ryhmänsä maaotteluihin Sveitsiä vastaan. Pelit ovat valmistavia kesän EM-kotikisoja varten. Malinen nimettiin yllättäen pestiin Kimmo Lipposen potkujen jälkeen. Lue lisää tästä. Valmentajalla on tuplarooli, sillä miehen kontolla on myös U21-maajoukkue. Tänään valittu miehistö voi olla kisoja ajatellen hyvinkin suuntaa antava. Mukana on myös Kainissa Ranskan pääsarjassa läpimurtoa tekevä 18-vuotias laitahyökkääjä Timo Stavitski. Lähde, Palloliitto, Suomen joukkue, Rasmus Leislahti, HJK, Miika Töyräs, KuPS, Kristian Heinolainen, PS, Kemi, Juho Montola, TPS, Valtteri Vesiaho, HJK, Paavo Voutilainen, FC Lahti, Kalle Kats, HJK, Ville Tikkanen, SJK, Juho Hyvärinen, Rops, Samulaitinen, HJK, Jaakko Oksanen, Brentford, FC Abukar, Mohamed, SS Lazio, Teemu Jäntti, FC Lahti. Saku Ylätuppa, Afrika, Ajax, Sergei Eremenko, FC Spartak, Moskva, Joel Matson, IFK, Mariehamn, Eetu Vertainen, HJK, Timo Stavitski, SMKN, Sersha Ataka, Y Rangers, FC Markus Fors, Brentford, FC Tobias Fagerström, Hamburg, SV Irfan Sadik, FC Lahti. Seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futbol.